Loistavassa vireessä tuossa edellisessä pelissä ja tarjolle loistava syötö Juuso Kekille korjaan Samuli Huppuselle. Siinä on tosiaan Jesper Lindfors, Hilari Talvitie. Varmasti yksi liigan kokeneimpia pakkipareja ja tässä on sitten yksi kokenut maalin tekijä Heikki Iiskola. 7. Talvitie ja 2-1. Nopeasti Oilers tulee tappioasemasta maalin jo. Peter Mayer ollut kyllä parhaimmillaan ja tietysti katsotaan tämä tilanne. Vähenevä tila. Katsotaan tämä kainulaisen paikka. Kainulainen tasoittaa 2-2, 18-25. Kainulainen tasoittaa 298. liigamaali. Heimo kipparille, mutta se on nopeasti unohdettu se maali. Rasmus Kainulainen 3-2, 18-31. Pallo riistämään Junnila. Nyt on Harjulalla tilaa, ei lähde Harjula ampumaan. Maalin edustalle toimitus ja pallo on maalissa, mutta onko potku maali? Ei ole, kyllä se hyväksytään Jasper Auvinen maalin tekijänä. Pallon tielle. Jesperi Lindfors laukoo todella kaukaa ja Oilers siirtyy 4-3 johtoon. 21-2. Pallon tielle. Jesperi Lindfors laukoo todella kaukaa ja Oilers siirtyy. Hyvä on Juuso Jokisalon torjunta. Rauhalla tulee kovaa siinä kiinni Rasmus Kainulaisen, mutta Kainulaisen tasapaino pysyy ja loistava syöttö maalin edustalle. Siihen on unohtunut Eetu Sorvali. Oilers siirtyy 5-3 johtoon. Kentällinen Jokela Talvitien puolustajat. Heikki Iiskola taustalta hakee laukauksen. Nyt on Jokelalla tilaa ja sieltä lähtee pommi Tuomas Iiskolalta. 6-3 siirtyy Oilers 7-30. Suomela ampuu vaarallinen kimmotus ja siinäkö se on maali? Kyllä Rasmus Kainulainen 7-3, 11. Suomela. Justus Kainulainen, mutta ei sovi ihan askelmerkit kohdilleen tuohon maali. Kulmalla on naukko ja niin on myöskin vasemmassa siivessä. Sieltä tinttaa Tuomas Iiskola, tinttaa. Junnila, Huppunen, Auvinen Pasaselle, Pasanen, Kainulainen ja nyt on pallo maalissa, tärkeä onnistuminen, Samuli Huppuselle toinen maali tähän otteluun, Huppunen kaventaa 4-8. Talvitie edessä pystyy tuon peittämään. Vaikea riskisyöttö siinä Tuomas Iiskolalta. Auvinen ampuu, tekee todella tärkeän maalin Vestend Indiansille. Kaventaa 5-2. Pelaajat protestoivat, mutta peli saa jatkua. Pieti Alatalo nyt antaa aikamoisen kaverisyötön. Kyllä Samuli Huppuselle Rasmus Kainulainen. Ja Rasmus Kainulainen 9-5, 7-47, kolmatta erää takana siinä. Nyt antaa aikamoisen kaverisyötön. Kyllä Samuli Huppuselle Rasmus Kainulainen. Ja Rasmus Kainulainen 9-5. Tuomas Harjulalle Junnila Auvinen. Aika on edelleen. Siinä on Kainulaisella paikka ja pallo on maalissa. Se on kuudennen kerran Markus Laakson selän takana. Samuli Huppunen. Harjula, viimeiset 5 minuuttia jo käynnissä. Tuomas Harjula ja Jasper Auvinen.
Auvinen toimitus ja pallo maalissa 7-9 kaventaa Jasper Auvinen ja Vested Indians 15. Tuomas Harjula ja Jasper Auvinen. Auvinen toimitus ja pallo maalissa 7-9 kaventaa Niskaselle. Niskanen, Harjula, Auvinen, ei lähde Auvinen ampumaan. Harjula lähtee, nyt tulee Harjula maali, kyllä todella tärkeä paikkaan 8-9 kaventaa. Kahden miehen ylivoima, 4 sekuntia, Junnila, Junnila ampuu ja tasoittaa ottelun, käsittämätön loppu saadaan, aivan viimeisellä sekunnilla Samuli Junnila onnistuu. Kahden miehen ylivoima, 4 sekuntia, Junnila, Junnila ampuu ja tasoittaa ottelun, käsittämätön loppu saadaan, aivan viimeisellä Uppunen. Uppunen Kekille, Kekki vastaa Veikkola, kova paine ja Veikkola voittaa. Rohkeasti maalin edustalle, Juuso Kekki ratkaisee tämän ottelun! Juuso Kekki ratkaisee ottelun, Indias voittaa, se on tehnyt uskomattoman teon ihmeen. Suorastaan nousee kolmannessa erässä tasoihin. Ja